24. Joulu on huomenna, mutta tänään ei ole joulu, joten ymmärtäkää se. Tänään on jouluaatto, älkää sanoko vittu hyvää joulua jouluaattona. For real. Ja siinä on tähti, joka merkkaa sitä, että Jeesus ei ole Jeesus. Okei, ihan vitun tyhmä. Herra sää. Jos olisi tosi mukava meille, mutta ethän se koskaan ole Suomessa. Kattokaa sitä, se vaan osoittaa. Okei, mä voin liikuttaa tätä. No niin, nyt näytetään miltä joulun taikaa tälle herra pilvelle. Snoop Dogg ehkä loi sinut, mutta joulupukki tuhoaa sinut, koska sinä olet epäpyhä joku pakana jumala ja minä olen niinku tämmönen hieno kristitty jävä. Joka meinaa siis sitä, että kaikki mitä minä teen on oikein. Kaikki mitä sinä teet on päin. Pass! Oi oi oi. Tuo on tosi kiva kattoo tota hiton salamaa, kun se on tommonen harmaa ja koko vittu maisema harmaa! Sinä kiitos, arvostan. Kato, mä lensin suoraan siihen. No ei hetkien, en halua uudestaan koko paskuu. Kuinka paljon damagea sä otat niinku... Ja miksi viimeinen niinku boss fight on niinku voi jumalauta? On joku pilvi. Siinä on mitään järkeä. No! Pitää nyt vähän keskittyä, koska mä en halua kuolla uudestaan. Noin! Tallen on ihan huvikseen tossa, mutta se saattaa kuolla nyt. Ei se kuollutkaan vielä. Bruh. Bruh. Jissutu! Onneks mä tallesin. Damn. Ei pidä olla tossa keskellä. Oi jumalauta, se muuten tuli nopeasti siellä. Mä en tiedä miten tää niinku hakataan. Ja mitä noi pilvet tossa mun edessä meinaa? Pitäis mun ampuu samaan aikaan kun se ampuu mua vai? Damn son! Voi olla. Hemmetti sanotaan! Ehkä mä tallennan niinku... No. Olen liian idas pukki. Niinku... Seisminen ilmiö, herran jumala. Noin, sinne meni se barganaama. Oi, kattoko tota pukkiä, se näyttää siltä kun se olisi just saanut. Ja tuolta porot vielä, ei jumalauta. Hänellä on muuten pinkki kahvikuppi. That's very dope, Santa. Nyt joulu on pelastettu, huuhu! Ja kaikki lapset ympäri maailmaa ovat saaneet heidän lahjansa. Jopa minä. Joten pukki, hänen poronsa ja tontut voivat levätä ennen seuraavaa vuotta. Piste, piste, piste. Ja seuraavaan jouluun. Hyvää joulua teille kaikille. Ja minä sanon myös hyvää joulua teille kaikille, vaikka nyt onkin jouluaatto, mutta koska multa ei tule huomenna mitään videoa, niin en mä sit voi sanoa huomenna, mutta koska... Mut joo, kuitenkin Anneta tulee varmaan huomenna sitten jouluflirttistori-spesiaali. Et nähdään sit huomenna kans, tai no siis te näette hänet, mutta... Kyllä te tiedätte mitä mä tarkoitan! Oikein räälkästä joulua. Voitte vaikka kirjoittaa tohon kommentteihin, että miten teidän joulu meni, koska olisi kiva vähän kuunnella. Kuunnella, lukea, että mitäs teillä meni, koska... Mä todennäköisesti vaan pistän toi kuusi tohon, sit mä tilaan jostain nettikaupasta jotain kivaa. Sit mä laitan ne siihen kuusen alle, sit mä tuun jouluna kattoo silleen jumalauta. Sit mä oon tosi iloinen, koska mä oon tämmönen materialisti hou. Mut ihan sama. Nähdään ensi vuonna todennäköisesti. Tässähän on loppatekstitkin. Thanks for playing Sons of Days Before Christmas. Joka on muuten tämän pelin nimi, josta ette muuten tienneet. No kyllä te tiesitte siitä ensimmäisestä, mut silti. Ja noin kaikki samat jutut ois kyllä voinut kertoa näiden tekstienkin aikana, mutta ei se haittaa. Mut toistan vielä kuitenkin. Että kirjoittakaa vaan sinne kommentteihin, miten teidän joulu meni ja... Niin, okei, tässä ei ole mitään järkeä, voi vitsi mun kanssa. Voi herra jumala! No eihän sitä aina voi. Saada kaikkea oikein. Tää on kyllä tosi hauska, että mä vedin tän koko pelin läpi niin kuin näin nopeasti.
No ei kyllä kovin pitkä peli ollutkaan, mutta... silti. Mutta kuitenkin, ehkä mä nyt tässä voisin vielä kerätä, koska mun piti sanoa jo näitten jonkun videon aikana, että opin tästä, että enää ikinä en tee joulukalenteria. Periaatteessa siksi, että se on niin stressaavaa, että pitää saada niinku just tehtyä, jos Son ja Andre. Että pitää saada kaikki ajallaan ulos ja mitä sitä keksisi ja mitä pelaisi tai mitä videoita tekisi. Happy holidays from Softsoft and Funcom. The end. Kiitos jätkille tästä joulukalenterin tekopelistä. Tää on kyllä nyt varmaan mun viimeinen joulukalenteri for sure. Ja nyt nää alkoi alusta. Voi vitsi pojat! Kato. Mähän annoin joulupukille turpaa. Ja Sonjalle kans. Soikku was good, was good. Mirthy, Carl Henrik, Badla, Claudia, Joni Mitchell. Se on kuulkaa Joni Vois! Miten mä kirjoitan? Okei, näin. Ja tämmönen nopea mainos vielä, että seuratkaa mua IG:ssä @bogirahway. Tosi kivaa. Voi herra jumala. Mutta parasta joulussa sittenkin kai ovat muistot ja ystävyys. Monet hetket yhteiseen. Voima rakkauden. Sinun kanssasi!